passaan pallon Karilta Marsulle. Matsi pari, lähen parilta Harjulle. Morjesta. Tervetuloa tänne Maku- ja Matsista-osion pariin. Nyt ollaan täällä Tampereen kauppahallissa, Juomapuoti Flindassa. Ja seurana mulla on Top Fuel Panimolta Mikko, joka kertoo seuraavasta meidän uutuustuotteesta. Kiitos. Joo, Top Fuelilta. Top Fuel on lohjalainen pienpanimo. Tehdään vielä käsityönä kaikki tuotteet rokilla asenteilla ja tinkimättömällä ammattitaidolla. Monet teistä ei ole vielä kuullut meistä, mutta me ollaan tehty tätä jo yli 4 vuotta, mutta me ollaan vähän oldschoolimpia eikä näytä niin paljon tuolla somessa. Me ollaan vähän silleen vanha-aikaisia, että halutaan tälleen vielä höpötellä ihmisten kanssa. Tänään meillä on esittelyssä yksi meidän uniikeista tuotteista, eli siideriä asenteella. Golden Visio siideri on kotimaisista omenoista tehty aito, superkuiva siideri, joka on käytetty vielä champagnehiivalla äärettömän kuivaksi. Raaka-aineena käytetään pelkästään lohjalaisia omenoita ja sen takia tänä vuonna tää on nyt uudestaan saatu pulloon. Siitä löytyy hyvää maistelua silloin kun ei halua oikeasti vetää sokerilitkuu, 5,5% aito kotimainen siideri. Tätä löytyy täältä Flinda juomakuorin lisäksi sit myös hyvin varustetuista anniskeluravintoloista ja kaikista alkoista. Ja myöskin meidän Matsin valikoimista. Ei muuta kuin tervetuloa maistamaan.